tänään uransa 100. Runkosarjapeli ja nyt tulee kova taklaus. Todella kova taklaus, sinne jää Mario Kempe nyt sitten. Ja nyt tulee sitten saman tien tähän lauantai-iltaan oikein kunnolla tunnelmaa ja eilen haettiin niitä askelmerkkejä. Ja se on Okani, joka painaa tuon kovan taklauksen. Ja Rauhala on siellä Okaninkaan nyt sitten vääntämässä ja sinne jää Mario Kempe nyt sitten tuonne kulmaan makaamaan saman tien tuon taklauksen jälkeen. Katsellaan kohta hidastuskuvista, miten tuo taklaus tulee ja mihin se osuu. Tässä varmasti mennään nyt katselemaan hieman myös videoita.